Laitetaanpa rusetit suoraan, sillä pääsiäisviikonloppuna Edi Statli kohtaa Teofimo Lopezin Madison Square Gardenissa. Jani, mitä pitää tapahtua, että Edi tuo matsi voittaa? Jotenkin tuntuu, että Teofimo Lopez on tällä hetkellä niin sanottu vauhtisokee. Vertaa itteensä Mike Tysoniin, Floyd Mayweather junioriin, vähättelee Lomachenkoa. Kuitenkin 11 matsia 21-vuotias kundi, eli kyllä mä toivon, että Edis lähtee vähän viemään kaveriin syviin vesiin erät 8-12 ja sit poimitaan kohottaminen pois.